Moikka! Täällä valmistaudutaankin huomisiin kuvauksiin jo. Tiedossa on raskauskuvaus, johon on suunnitelmissa paperipalloa, ilmapalloa. Löysin eilen aivan mielettömiä ilmapalloja. Nää kun tekee sähköiseksi, niin tulee tämmöistä ihanaa paperisilppua ympäriinsä sinne pallon sisälle. Sitten voidaan käyttää rekvisiittana taulua, pantoja, housua, muutakin ehkä lapselle puettavaa vaatetta voisi laittaa sinne. Ja sitten lapsen synnyttäjä voisi käyttää niitä sitten newborn-kuvauksissa. Mutta katsotaan huomenna, mikä näyttää sitten hyvältä. Lapsikuvaukseen myöskin vaalea tausta, mikä nyt on aika haaste näissä kotistudio-oloissa, kun tausta pitää rakentaa lakanoista ja verhoista. Mutta katsotaan, miten mä onnistun. Huomenna tuutte näkemään. Elikkäs lapsikuvauksen vaalea tausta plus sitten tää meidän upea harmaa ralliauto. Eiköhän se pikkuasiakas siinä päällä pysy. On se niin hieno. Mutta näillä mennään. Moi moi!